Pietarin kirjeestä sen toisesta luvusta
kaivan tästä muutamaa jaetta. Pankaa siis pois kaikki pahuus ja kaikki vilppi ja ulkokultaisuus ja kateus ja kaikki panettelu. Ja halatkaa niin kuin vastasyntyneet lapset sanan väärentämätöntä maitoa, että te sen kautta kasvaisitte pelastuksessa, jos olette maistaneet, että Herra on hyvä. Ja tulkaa hänen tykönsä, elävän kiven tykö, jonka ihmiset tosin ovat hyljänneet, mutta joka Jumalan edessä on valittu kallis. Ja rakentukaa itsekin elävänä kivinä hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi uhraamaan hengellisiä uhreja, jotka ovat Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen kautta, jotka ovat Jumalalle mieluisia. Tällä tavalla kirjoitti Pietari. Ja tuossa, kun tätä aamupäivällä vähän katselin tätä asiaa ja mietin, että olisiko pitänyt aivan enemmän tutkia, että mitä se oikein se äidin maito sisältää, mutta jätin kuitenkin sillä tavalla sen tänä päivänä pois tästä kokouksesta. Ajattelin, että sitten se pääsee tarkkaamaan käsistä tämän kokouksen aloitus ja innostuu ihan liikaa puhumaan siitä asiasta. Siinähän on nimittäin sellaisia seikkoja, jotka hyvin paljon voisi rinnastaa näin hengelliseen elämään. Mutta täällä Pietarihan sanoi tällä tavalla tässä asiassa tekstissä, kun hän kertoo, ja halatkaa niin kuin vastasyntyneet lapset sanan väärentämätöntä maitoa, että te sen kautta kasvaisitte pelastukseen. Vanhempi käännös, mielenkiinnolla luin Bibliaa 1776, ja sanotaan tällä tavalla tämä sama kohta. Ja halaikkaa sitä terveellistä sanan rieskaa, niin kuin äsken syntyneet lapsukaiset, että te sen kautta kasvaisitte. Eikö ollut hyvin sanottu tässä vanhassa käännöksessä? Siis nimittäin, kun on kysymys tästä pelastuksesta, niin pelastus on Raamatun sanan mukaan, kun sitä tutkija näkee, niin pelastus on Jumalan armosta. Hän on armosta meitä pelastanut, eikä tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi, niin kuin Raamatussa. Siis Jumalan armosta olemme pelastaneet. Mutta sitten ihmisen elämässä on kuitenkin aina niin, että uskovaisen ihmisen elämässä, että siinä pitäisi kasvaa. On erittäin outoa, jos lapsi, joka on äsken syntynyt, niin kuin tässä 76 käännöksessä sanottiin, 1776 käännöksessä, että hän jäisi sitten oikeastaan siihen lapsen tiloon. Kyllähän äiti ja isä varmasti olisivat todella huolestuneita, jos lapsi, joka on perheeseen syntynyt, ja hän sitten ei ollenkaan kasva. Hän jäisi siihen syliin vauvaksi. Sehän on mahdoton seikka siinä. Ja näin on Jumalan sanankin laita, kun tätä Jumalan sanaa lukee ja tutkii ja katselee, niin Jumala haluaa, että me kasvamme. Ja monesti tämä Raamatun kohta saatetaan käsittää väärin, että te sen kautta kasvaisitte pelastukseen. Mutta voi sanoa, että te kasvaisitte pelastuksessa, jossa olemme. Aamen. Nimittäin sanahan sisältää sellaiset elämän eliksiirit, jotka, kun Jumalan sanan kanssa on tekemisissä, että se vahvistaa niitä. Siinä on vain sellaiset seikat, niin kuin äidin maidossakin on. Ajattelin, että kyllä sitä tuohonkin aikaan, kun Pietari näitä tekstejä sitten kirjoitti, niin tiedettiin, kuinka tärkeä seikka se on, että lapsi saa sitä äidin maitoa. Sehän sisältää nimenomaan kaikki, mitä tarvitaan. Ja se
äidinmaidon korvike, sehän ei ole sama asia kuin aito. Ja se on hengellisessä elämässä aivan samalla tavalla, että korvikkeet eivät anna meille, eivät rakenna meitä, vaan aito maito. Sanan maito on se, tai niin kuin tämä vanhempi käännös sanoi, halaikkaa sitä terveellistä sanan riestoa, niin kuin äsken syntyneet lapsukaiset, että te sen kautta kasvaisitte. Joskus kun ajattelee tätä asiaa, tuossa Hakkaraisen Timo mulle soitteli parissa viikkoa sitten, tai olisiko reilu viikko sitten, ja juteltiin monista eri näistä asioista, niin Timo vain mainitsi itse sellaisen seikan ja sanoi, että valitettavasti, mitä hän on nyt sanonut niin, tai huomannut, että monesti on näin, että ihmisten elämässä, uskovien ihmisten elämässä oikeastaan sanan tuntemus on jollakin tavalla kokenut määrätynlaista haaksirikkoutumista. Eihän seurakunta, elämä ja uskovien yhteys, niin kyllähän tähän pystytään oikeastaan niin kuin ainoastaan keksimään kaikkia niin kuin tällaista joka viihdettä ynnä muuta ja kaikkea sitä, mutta sehän vaikka on hyvä asia, eihän meillä kokouksessa saa olla niin askeettista, että meillä ei mitään muuta olisi, mutta se tärkein, se sanan riesta, se on se, mikä meidät pitää tietää. Ja se antaa meille sen elämän eliksiirin meidän sisäisen maailmaan, että me sitten pystymme niin kuin, miten se olisi kestämään tätä elämää. Sehän on taistelua tämä elämä alusta sen loppuun saakka. Ei se ole sitä niin sanottua, niin kuin meillä on tapana sanoa, hallelujaa kukkuloilla olemassa. Vaan se on todellista elämää. Me elämme tämän maailman keskellä, mutta me emme ole maailmasta olevia ihmisiä. Me olemme syntyneet toisen valtakunnan lapsiksi. Ja sitä elämää on meidän ylläpidettävä meidän omassa elämässämme. Tätä uutta elämää, minkä Jumala on meille jokaiselle antanut, jotka olemme saaneet kokea sen suurimman jumalallisen ihmeen uudesti syntymisen. Niin kuin Raamattu sanoi. Jumalan henki on tullut meidän henkeemme asumaan, antanut meille viisautta ja ymmärrystä tämän sanan tutkimisessa. Ja se uusi ihminen elää vain tästä sanan riestasta. Vanhalle ihmiselle se on kauheus, mutta uudelle ihmiselle se on munaa. Ja pitääkään me siitä huoli, että voisimme olla tämän sanan leivän, sanan riestan syöjiä. Nyt rukoilemme tässä vielä yhdessä, ennen kuin Markku sitten tulee tässä laulamaan meille kaksi laulua. Herra Jeesus, kiitos, että saamme tänä päivänä olla kokoontuneena tähän Polstan helluntaiseurakunnan saliin. Kiitos, että me saamme omalla äidin kielellämme olla julistamassa Jumalan sanaa, Herra, ja me olemme siitä todella kiitollisia. Kiitos, että siunaa meitä jokaisesta täällä. Siunaa, että tämä seutukunta, Herra, mikä koskee nyt tätä Upplands-Teestymäestä, Tensta, Ensjöpin, Polsta, Upplands-Bruu-sektoria. Siunaa, että me saamme saavuttaa monia suomalaisia, että saamme tätä sanan leipää tarjota ihmisille elämäksi. Kiitos, että siunaat tänä päivänä tämän kokouksen erityisesti ja siunaa Raulia, joka tässä sanahumeluissa on. Siunaa yhdessä olomme, siunaa meidän sydämemme, että saisimme olla avoimella mielellä tänäkin päivänä. Ole ylistetty Jeesus. Sinä olet suuri kunnioitettu, Herra ylimmäinen pappi, Isän Jumala oikealla puolella. Ja sinä kuulet meidän pyyntömme ja rukouksemme. Nimen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen. Thank you.
nyt kuuluu. Se on pikkusen liian paljon kaikua näköjään. Kaikki niin valtavasti, pikkusen alaspäin. No niin, ajattelin laulaa semmoisen laulun teille, kun Jumala on ihmeellinen. Ja se todella on näin. Ja tämä laulu on laulunut semmoinen laulu yhteen Suomessa kuin Vija. Ja siitä mä sitten kuuntelin sitä laulua ja ihastuin siihen ihan valtavasti. Siinä on niin hyvät sanat muutenkin ja kiinnostui tästä laulusta. Ja sitten opettelin sen itsekin ja sain siihen sitten tämän taustamusiikin tähän lauluun. Ja mä ajattelin sen laulaa nyt teille tämän laulun. Jumala on ihmeellinen, luoja maailman kaikkeuden. Meret ja maat, äänet ja puut, se meille kertoo. Jumala on voimallinen, hän on Herra herrojen. Kaiken hän voi, kuuletko kuinka taivassa. Toisen laulun sitten tätäkin on viisi.
Mia yhtyö laulut paljon. Ja tässä on vähän sama asia. Hän Jeesus on semmoinen laulu ja Mia yhtyö laulaa myös tätäkin laulua paljon. Siihen aikaan kun heillä vielä tämä yhtyö oli, tämä Mia yhtyö. Jeesus on auttajas vertaamaton. Jeesus saapuu huoltukaan häntäkin tän palvotaan. Raskaan taakatan kantaa voimatkin hänen luonansa rauhan sinä niin. Jos niin murhe painaa, pelottaa, masentaa, Jeesus on sun auttajas. Hän Jeesus on auttajas vertaamaton. Jeesus saapuu kuvan mukaan häntäkin tän palvotaan. Jos nyt tunnon syytökset painaa, taas tunne yksinäisyyden. Voivan antaa Jeesus sullekin kaikesta näin vapauttaa. Voivan antaa alttelua, voivan saa sä taivasta. Armoa janoville, niin Herran lupaus kuuluu.
kaikille kaipaaville. 2, 3, 6. Ja tämän laulun sitten yhteisen laulun jälkeen Markku vielä laulaa yhden laulun ja sen jälkeen Rauli Lehtonen tulee julistamaan Jumalan sanaa. Thank you.
laulaa sellaisen laulun, mitä varmasti osaatte. Mutta tätä laulua mä oon pitkään aikaa laulaa, saapa nähdä miten käy. Mutta tää on valtavan hyvä, että sanot tässäkin laulussa. Ja se on semmoinen laulu kuin Niin kuin säteet auringolla. Nimeltään. Niin kuin säteen auringon loistaa aamun koittohon, loistaa varjot sekä öiset uskat maan. Samoin armon Jumalan loistaa yön maailman, uuden päivän sielun tuo se tunnessaan. Jumalan palvelukseen.
Ensinnäkin sellainen veli kuin Kauko Pollari Västerhaningesta oli yhteydessä ja toivoi erityistä Jumalan kosketusta. Hän on painiskellut aika vaikean sairauden kanssa ja on ollut ihan sillä lailla huolissaan, että miten tästä eteenpäin. Ja kun hänelle sitten sanoin, että voimme muistaa häntä kokouksen yhteydessä, niin hänhän riemastui oikein kunnolla ja oli ihan niin kuin tunnettavissa se, että hän uskoi siihen, että rukous voi muuttaa olosuhteita. Muistetaan Kauko Veijaa. Sitten olin myös yhteydessä Marjatta Koivulaan, joka olisi niin mielellään tullut mukaan tänne tänään. Mutta hän on Suomessa ja tulee ilmeisesti vasta maanantaina tai tiistaina kotiin, mutta toivoi myös, että olisimme häntä muistaneet ja tällä tavalla haluan Marjatalta myös välittää teille tervehdyksen ja uskon, että sitten kun seuraavan kerran kokoonnumme kuukauden päästä, niin silloin varmaan Marjatta tuo mukanaan myös ystäviä Enköpingin seurutta. Muistetaan tässä Marjattaa rukouksiin ja Kaukoa. En tiedä, onko teillä muita sellaisia rukousaiheita. Helkky, kerro ihan tässä. Leena Vitari pyysi muistaa, kun sillä on pyöritys-sairaus Kuimaa. Muistetaan Leena Vitaria myös erikoisesti. Sitten Ritva, sinulla oli? Joo, muistetaan erästä naishenkilöä. Hän on Intensivillä ollut. Tänään siirretään osastolle. Sillä on keuhko, kuume ja sitten veri on myrkyttynyt. Muistetaan tätä henkilöä myös. Sitten Ritva, sinulla oli? Pojan puolella on vaikea tuoda. Muistetaan myös häntä erikoisesti. Ehkä me nousemme tässä ihan ylös Jumalan kunniaksi. Saanko Georg Ahonen pyytää sinua tänne ihan johdattamaan meitä rukoukseen ja muistamaan näitä ystäviä. Leena Ritaria, Kauko Pollaria, Marjatta Koivula, Viktor veljen lapsenlasta ja sitten tätä henkilöä, joka siellä on intensiivisesti. Kiitos Isä siitä, että sinä olet läsnä. Sinun poikasi ja sinun pyhä henkesi ovat täällä. Isä, nyt minä nostan näitä sinun lapsesi rukousaiheita sinun eteen. Tiedät, että en muista nimiä. Kauko Pollari muistan, mutta näiden muiden nimiä. Mutta Isä, minä tuon heidät sinun vuoksi. Minä kiitän siitä, että sinä vahvistat sen sanan, jota me julistamme, ja korotat omaa poikaasi tässä nimessäsi ja veressäsi. Kiitos, että kosketat kaikkia näitä esirukouskohteita. Sinä tiedät tarkalleen, mitä he tarvitsevat. Kiitos, että kosketat tätä veliä, joka on vakavasti sairas. Sinä voit ottaa sen sairauden pois hetkessä. Koska poikasi Jeesus on kantanut meidän raihdottamme ja syntimme, kolkataan ristille kaiken. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että kuulit rukouksemme. Aamen. Kiitos Jeesus. Herra, rukoilemme vielä tässä erikoisesti Kaukon ja Leenan puolesta. Kiitos, että näit heidän olosuhteensa, näit huimaukset, näit kivut, näit vaikeudet, näit tämän henkilön intensiivisessä kosketa häntä. Näit myös vihdoin lapsenlapsen ja häntäkin haluat tehdä. Tässä hetkessä muistaa ja muuttaa olosuhteita. Auta Herra, että me voimme oikein tuntea ja nähdä, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja että me voimme rukouksin lähestyä Herra sinua. Kannamme myös Marjattaa ja häntä ja hänen matkaansa rukouksin ja kiitos, että siunaat häntä ja kaikkia näitä muita, jotka eivät tähän tilaisuuteen ole päässeet. Isä Jeesuksen nimessä me anomme ja pyydämme tätä sinun pyhässä nimessäsi. Amen. Olkaa hyvä ja istukaa. En tiedä, ylitänkö tässä valtuuteni, mutta haluan myös mainita siitä, että tämä kokous ja tämä Jumalan palvelus on aivan kuin startti jollekin
uudelleen. Nimittäin pandemia tuntuu vähän niin kuin menettävän sitä otettaan nyt ja uskon, että saamme tulevaisuudessa kokoontua ehkä ihan säännöllisesti. Olemme Juhan kanssa keskustelleet siitä ja myös Tukholman suomalaisessa Filadelfiassa, että me yritettäisiin kerran kuukaudessa kokoontua tänne ympäristötilaisuuksiin Bolstan pingstkyrkkaan. Ja eikö me sillä ole sanottu, että se olisi aina niin kuin kuukauden viimeinen sunnuntai? Pitää laittaa. Eli laittakaa nyt kalentereihin, että seuraavan kerran kokoonnumme lokakuun viimeisenä sunnuntaina kello 11 taas jälleen tänne Bolstaan. Tervetuloa ja kertokaa näistä tilaisuuksista muillekin ystävillenne. Palaan tässä puheen yhteydessä vielä näihin moniin haasteisiin, joita meillä täällä Tukholmassa edelleen on olemassa. Luen täältä Johanneksen evankeliumin 14. luvusta Jeesuksen nimessä seuraavat ajatukset. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa, jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja mihin minä menen, tien sinne. Te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet. Kuinka sitten tietäisimme tien? Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä, eikä kukaan tule isän tykö muutoin. Tässä nämä Jeesuksen ihan klassiset sanat, minä olen tie ja totuus ja elämä. Tässä viime aikoina olen omassa elämässäni hyvin paljon ajatellut ja miettinyt, mitä elämä on. Kohdallani on ollut nimittäin muutamia tällaisia tapahtumia, jotka ovat hyvin voimakkaasti puhutelleet. Serkkupoikani Häyrisen Raimo Urosissa yllättäen muutti ajassa iankaikkisuuteen. Se tapahtui niin dramaattisesti, että hänen veljensä Toivo Häyrinen Södertäljessä oli käynyt häntä siellä Urosin sairaalassa tapaamassa ja viimeisillä hetkillä siinä sitten olivat suunnitelleet, että Raimo ja hänen perheensä tulee Södertäljeen muutamien päivien päästä. Ja siinä oltiin sitten suunniteltu, miten mennään kalaan ja merelle ja tehdään monia asioita yhdessä. Ja kun Toivo Häyrinen sitten maisansa kanssa lähti ajelemaan Urosista Södertäljeen, niin eivät kotiin ehtineet ennen kuin Urosista soitettiin. Raimo oli kuollut. Sitten tässä, onkohan siitä nyt vähän toista viikkoa kulunut, kun isäni veli Jorma Lehtonen oli lähdössä Haaparannalla leikkaukseen. Se piti olla ihan tuollainen rutiininomainen vatsaleikkaus. Ja hän sitten lähti sinne sairaalaan ja jotain kokeita siinä otettiin ennen tätä leikkausta. Mutta ei ehditty leikkausta aloittamaan, kun Jorma yhtäkkiä kuoli. Ja sairaalasta soitettiin kotiin, että leikkauksesta ei tullut mitään, että jotain tapahtui ja hän muutti ajassa iankaikkisuuteen. Monta kertaa meidän ihmisten elämä saattaa olla sellaista, että me suunnittelemme ja ajattelemme ja meillä on monenlaisia ajatuksia siitä, mitä huomenna teemme ja mitä edessä olevan viikon aikana teemme. Mutta sitten yhtäkkiä Jumala puuttuu asioihin ja tapahtuukin jotain muuta.
Ja tämän Jumalan palveluksen yhteydessä haluaisin hiukan herätellä meitä niin kuin pysähtymään siihen, että meidän päivämme on laskettu ja ne ovat Jumalan kädessä ja me emme koskaan tiedä, mitä huominen päivä tuo tullessaan. Tässä Jeesus sanoi, että hän on elämä. Ja jos me eri ihmisiltä kysymme, että mitä elämä on, niin me saamme eri ihmisiltä erilaisia vastauksia. Jos me kysymme esimerkiksi joltain biologilta tai luonnontieteilijältä, että mitä elämä on, niin hän saattaa viitata evoluutioon ja niihin käsityksiin, joita heillä on, että elämä on taistelua. Ja kaikista vanhimmat ja vahvimmat selviytyvät siitä taistelusta elämänä ja hengissä, ja heikot kuolevat ennen aikojaan. Sitten jos kysyisimme urheilijalta, niin urheilija saattaisi käyttää toista kuvaa ja kuvata, että elämä se on niin kuin maratoni, jota juostaa, se on väsyttävää, se on niin kuin sellaista voimia vievää ja urruttavaa, ja emme aina kunnolla tiedä, että selviämmekö me perille asti. Saavutammeko me maalin ja sen päämäärän, jonka olemme omassa elämässämme itsellemme tarkoittaneet? Muistan, kun Becken koululla matematiikan opettajani kanssa keskustelimme näistä iankaikkisuusasioista. Ja häntäkin sitten kysyin, kun siinä oltiin vähän eri mieltä joistakin asioista, että mitä se elämä sitten sinun mielestäsi on? Niin kuin matematiikan opettajana, niin hän sanoi, että kuules oppilas, kuules Rauli, elämä on pitkä jana pisteestä A pisteeseen B. Ja sitähän se on. Me voimme nähdä elämäämme niin kuin tällaisena viivana, jolla on lähtö ja päätepiste, mutta millä me sen täytämme ja miten me elämme ja voimmeko me elää sitä niin kuin Jeesus Kristus meille on aikojen alusta oivaltanut ja suositellut. Siitä on kysymys. Tässä Jeesus sanoi, että minä olen elämä. Mutta hän sanoo myös, että hän on totuus. Viime aikoina olen hyvin paljon ajatellut sitä, että miten tätä totuuttakin on lähdetty vääristelemään. Miten totuutta saatetaan salata. Ja miten on jopa asioita, joita nykyaikana ei enää voi nimittää omalla ja oikealla nimellä. Ajattelin tätä, kun joitakin päiviä sitten lehdestä luin, että Ruotsista löytyy tällaisia päiväkoteja, joissa ei enää saa käyttää nimeä isä tai äiti, vaan täytyy niin kuin olla tällainen sukupuolineutraali ja käyttää sanaa vanhin tai keksiä erilaisia korvikkeita, ettei loukata ketään. Ja näitä tapauksia ja näitä asioita voisin tietysti luetella vaikka kuinka paljon, miten niin kuin totuus on tullut sellaiseksi, jota salataan ja siitä ei saa niin kuin enää normittaa eikä puhua normeista tai laeista tai säännöistä tai siitä, mitä Jumala on pyhiin kirjoituksiin meille kirjoituttanut. Ja kun puhumme näistä asioista, mistä ei saa puhua ja missä meidän aikamme lehdet ei kirjoita, niin kerron nyt tässä teille joitakin tällaisia salattuja totuuksia, joista eilen illalla lueskellessani totesin ja tässä nyt teille kerron siitä. Nimittäin viime aikoina kristittyjä on ruvettu vainoamaan ja syrjimään eri puolilla maailmaa, mutta siitä ei kerrota eikä kirjoiteta, koska se on niin kuin tällainen totuus, jota salataan.
Tiesitkö, että toissa vuonna, eli vuonna 2019 Ranskassa tehtiin kolme, siis tämä on tilastollisesti keskimäärin kolme hyökkäystä päivittäin kirkkoja kohtaan. Joka päivä kolme kirkkoa Ranskassa on tuhotöiden kohteena ja ilkivallan välineenä. Ja kysymys on siitä, että järjestetään tuhopolttoja, ristejä kaadetaan, patsaita katkaistaan päitä ja tällä tavalla niin kuin tämä ilkivalta välittää sen vihansa kristittyjä ja kristinuskoa kohtaan, josta lehdet ei yleensä kirjoita mitään. Vuodesta 2008 meidän päiviimme saakka Euroopassa tällaiset kristofobiset, eli vihateot kristittyjä kohtaan ovat nousseet lähes 300%. Siis viimeisten vuosien aikana. Ja me saatamme joskus jopa kuvitella, että no eihän tämä nyt koske Ruotsia ja meidän maatamme. Eihän siitä niin kuin uutislähetyksessä kovin paljoa kerrota, ja jos kerrotaan, niin tuntuu siltä, että osa siitä totuudesta jää niin kuin varjoon. Mutta tämä tutkimus, johon viittaan, joka on tällaisen järjestön kuin Observatory on Intolerance and Discrimination Against Christians, niin tämä heidän tutkimuksensa myös toteaa, että Ruotsi on yksi niistä maista Euroopassa, joista tällainen ilkivalta ja tuhotyöt kristittyjä ja kirkkoja kohtaan lisääntyy tällä hetkellä kaikista eniten koko Euroopassa. Oletteko kuulleet tästä? Otan tässä muutamia esimerkkejä. Spongan kirkko, sitä vastaan tässä jokin aika sitten järjestettiin tuhopoltto. Siitä ehkä me tukholmalaisina tiedämme ja olemme kuulleet. Maalillassa, Smålandissa, tehtiin myös tuhotöitä kirkkoa kohtaan. Viime vuonna Malmen kunnassa Skrävlingen kirkko, niin 7 päivänä viikossa joka yö vandalisoitiin tätä Skrävlingen kirkkoa Malmen kunnassa. 30 kirkon ikkunaa hajotettiin, lyötiin rikkinäiseksi sillä lailla, että näitä lasisirpaleita oli sillä joka puolella kirkkoa, ettei ihmiset voineet tulla kirkkoon Jumalan palveluksiin, koska niillä tuoleilla, jotka kirkossa olivat, ei voinut enää istua. Kirkon Kristuspatsas oli kaadettu ja monta tällaista tuhotöitä ja ilkivaltaa jatkoi niin kuin päivästä toiseen tätä kirkkoa kohtaan. Stora Kopparbergin hautausmaalla sekä Falunissa hautausmaalla oltiin piirretty hakaristeja hautakiviin. Sankt Olovin kirkko Skellefteåssa, sinne oltiin kirkon seinille kirjoitettu tekstejä Jihad ja monta muuta tällaista sopimatonta lausetta, jota tässä nyt en halua edes mainita. Ja nyt kun on tutkittu muun muassa näitä ilkivaltoja ja töitä, mitä Ruotsissa on tehty, niin todetaan, että kyse on uusi nazistisista järjestöistä, mutta ei pelkästään heistä, vaan mainitaan myös islamilaiset voimat, äärifeministiset järjestöt sekä HBTQ-verkostot.
Siis nämä ovat niin kuin niitä, jotka viime aikoina ovat tehneet tällaista ilkivaltaa ja tuhotöitä nimenomaan kristittyjä ja kristillisiä kirkkoja ja rakennuksia kohtaan. Ja nämä tuhotyöt ja ilkivallat ovat räjähdysmäisesti lisääntyneet meidän kotimaassa, joista juuri ei mitään puhuta, eikä niistä meille kerrota. Ja kun ajattelen tätä nyt tämän päivän Jumalan palveluksessa, niin ajattelen sitä, että ajatelkaa, minkälaisia haasteita meidän ympärillämme on tällä hetkellä, koska kaikkien näiden töiden takana on ihmisiä, jotka eivät tunne, eivätkä tiedä, että meidän vapahtajamme Jeesus Kristus on mennyt taivaaseen valmistamaan meille sijaa, että hekin voisivat olla siellä, missä hän. Että me niin kuin rakkauden kautta voisimme jollain tavalla löytää nämä ihmiset. Että he voisivat saada rauhan Jumalan kanssa, ettei heidän traumansa ja ehkä monet vaikeat lapsuuden kokemukset, kuka sen tietää, etteivät ne hämärtäisi ja varjostaisi sitä tietä, joka voi johdattaa rauhaan Jumalan kanssa. Ja millä tavalla me lähestymme tänä päivänä näitä ihmisiä? Onko niin, että Jumala haluaisi meille näyttää tietä, jonka kautta me voisimme löytää tien Isän tykö? Haluaisin vielä haasteena mainita, että jos me katsomme tämän hetken Ruotsin tilannetta, niin täällä asuu suomiseurojen tilaston mukaan yhteensä 727 000 ihmistä meidän kotimaassamme, joilla on juuret Suomessa. Eli yli 700 000. Ja heistä 78 000 asuu Tukholman kunnassa. Meidän maamiehiä, niitä, jotka ehkä he tietävät Jumalasta, ehkä he tietävät Jeesuksesta, mutta heillä ei välttämättä ole sitä elävää suhdetta ja uskon, että Jumala haluaa tänä päivänä herätellä meitä niin, että me näkisimme, että meillä voi olla tehtävä siinä, että me voisimme saavuttaa näitä ihmisiä. Itse tein joku kuukausi sitten laskelmia siitä, että kuinka moni näistä 78 000 asuu täällä Pohjois-Tukholman kunnissa, kuten Upplands Väsby kommun, Bålstan kunta, vai onko tämä Haavo kunta vai Hovon kunta. Ja tässä on Knivstan kuntaa ja monia muita kuntia Pohjois-Puulalla, joiden lukumääristä sitten yritin niin kuin laskeskella tätä. Ja totesin, että kyllähän tässä sellainen parisenkymmentä tuhatta Ruotsin suomalaista asuu täällä pohjoisalueella ainakin. Ja siinä tuli sitten mieleeni tämä tapaus, kun Jeesus ravitsi 5000. Ja siihen kun lasketaan sitten naiset päälle, toiset 5 tai 6 000 ja lapset, niin me tulemme hyvin lähelle tätä lukumäärää, joita meidän alueellamme asuu tänä päivänä meidän maan miehiä. Ajatelkaa, jos Jumala haluaisi, että me niin kuin jollain tavalla ryhdistäytyisimme ja aloittaisimme määrätietoisen esirukouksen näiden ihmisten puolesta ja rupeisimme tutkistelemaan itseämme, että mikä on se tie, jonka kautta me voisimme löytää suhteen näihin ihmisiin, että me voisimme todistaa heille ja kertoa jotain meidän vapahtajastamme Jeesuksesta Kristuksesta, joka voisi niin kuin herätellä sillä lailla, että nämä ilkivalta- ja tuhotyöt ja kaikki nämä kauheat asiat saisi loppunsa ja ihmiset näkisivät, että Jeesus Kristus on se, joka on antanut henkensä heidän edestään. Valmistanut sen tien sinne iankaikkiseen elämään. Muistan, kun joskus nuorempana minut kutsuttiin Westerosin leirille.
pitämään raamattutunteja lapsille. Ja siellä sitten yhden raamattutunnin jälkeen, kun olin tässä raamatun jakeesta jonkun puheen pitänyt, niin eräs pikkupoika tuli minulta kysyyn, että kuule Rauli, eihän Jeesus voi olla mikään tie. Mä rupesin sitten ajattelemaan sitä, että niin, että mitä se tarkoittaa, että Jeesus on tie. Ja kerron siinä sitten hänelle tällaisen tapauksen, kun eräs ruotsalainen perhe lähti lähetystyöhön Tansaniaan, Afrikkaan. Ja heillä oli sitten sellainen kuva, että kun he sinne muuttaa, niin he muuttaa sinne lähetysasemalle. Ja siellä lähetysasemalla he sitten hoitavat näitä sairaita ja aloittavat raamattukoulun ja rupeavat siellä sitten tekemään erilaista työtä. Mutta se lähetysaseman johtaja sanoi, että kun he olivat sinne tulleet, että me lähetämme teidät yhteen pieneen kylään, joka sijaitsee noin 15 kilometrin päässä täältä lähetysasemalta. Ja siellä me halutaan, että te aloitatte sen työn ja toiminnan. Ja heille sitten esiteltiin sellainen nuori poika, jonka piti lähteä heille sitten oppaaksi ja kulkea heidän kanssaan sitten se matka sinne kylään, jossa heidän piti aloittaa ne työt ja tehtävät. Ja niin he lähtivät yhdessä matkalle tuon nuoren pienen pojan kanssa, joka oli heille oppaana. Ja niin he kulkivat sitten sinne viidakon alueille ja siinä oli monenlaista metsikköä ja oli jokia ja oli vuoria. Mutta he jatkoivat sitä matkaansa tunnista toiseen. Ja välillä se matkan teko oli niin kuin sellaista, että he ei kunnolla nähneet edes polkua, vaan he seurasivat vaan sitä nuorta poikaa. Ja siinä sitten lähetyssaarna ja pariskunta rupesi jo ihmettelemään, että minne me ollaan oikein menossa, että tiedämmekö me, minne me menemme ja mistä sinä nuori poikainen tiedät, että me olemme oikealla tiellä. Kun ei polkuakaan näy, eikä tietä näy, niin poika sanoi siinä sitten tälle lähetyssaarna ja pariskunnalle, että älkää olko huolissanne. Minä olen tie, seuratkaa minua. Silloin te pääsette perille. Ja niin he kulkivat sitten yli yhden sellaisen vuoriston, tulivat laaksoon. Ja siellä laakson pohjalla oli sellainen joki, joka heidän piti ylittää. Se oli sen verran matala, että he siitä pääsivät kahlaamalla yli ja sitten tuli uudet vuoret ja uudet vuoristot ja uudet laaksot. Ja niin he jatkoivat sitä matkaansa, kunnes se sitten lopulta tulivat perille. Ja kun ajattelen tätä tarinaa ja tätä tapausta, niin mieleeni tulee tämä meidän pieni uskovien yhteisö, joka nyt on tänä päivänä kokoontunut tänne. Kuvitellaan nyt näin, että Jeesus Kristus on henkensä kautta läsnä. Ja näinhän se on. Mitä hän haluaisi meille sanoa? Mitä hän haluaisi meille kertoa? Minne hän haluaisi meidän menevän? Ajatelkaa, jos hänellä olisikin meille jokin suunnitelma ja jokin tehtävä ja jokin tarkoitus, minne meidän tulisi mennä. Et me ollaan vähän niin kuin rajalla tai sanotaan sen joen rannalla, jonka niin kuin yli meidän pitäisi päästä sinne toiselle puolelle. Tai voi olla jopa niin, että meillä on elämässä unelmia ja ajatuksia, että jos me joskus pääsisimme sinne vuorten toiselle puolelle, tai jos me pääsisimme sen joen yli tai sinne toiselle rannalle, niin sitten Jumala voisi meitä käyttää ja meitä siunata. Ja
Ja voi olla, että sinun elämässäsi on ollut näitä tällaisia tilanteita viime aikoina, että olet ollut niin kuin rajalla tai sanotaan joen rannalla ja haluaisit niin kuin, että sinun unelmasi ja sinun toiveesi voisi toteutua ja täyttyä ja kyselet Jumalalta, Herra, miten minä pääsen sinne toiselle puolelle, sinne luvattuun maahan, niihin kutsumukseni haasteisiin, joista olet minulle puhunut. Uskon, että meillä jokaisella on elämässä joitakin päiviä vielä jäljellä. Ajattelkaa, jos Jumala haluaisi siunata ne päivät. Ajatelkaa, jos Jumala haluaisi käyttää meitä niin, että me voisimme julistaa näille meidän maan miehillemme tai meidän sukulaisille. Tällä hetkellä työskentelen lähetyssaarnaajana ja tiedätte, jotka minut tunnette, että minulle on erityisen rakkaita nämä Suomen sukuiset kansat, meidän sukulaisemme. Morpalaiset, Marit, Komit, Urmurtit, Antit, Mansit, Vepsäläiset ja niin edespäin. Ja voi olla sillä lailla, että sinullakin on niin kuin tällaisia jonkinlaisia unelmia ja haasteita omassa elämässäsi, mutta olet niin kuin kokenut, että pandemia on lamauttanut ja kaikki nämä vaikeudet, joita viime aikoina on ollut, niin se näky ei näy niin kirkkaana kuin ehkä toivoisit ja haluaisit. Ja nyt Jumala tänä aamupäivän hetkenä haluaa niin kuin pysäyttää meidät. Mikä on se sinun kutsumuksesi? Mikä on se sinun unelmasi? Mikä on se sinun ajatuksesi? Nuorempana, kun Jumala oli henkensä kautta puhunut mulle Neuvostoliiton kansoista, ja siitä tuli niin kuin mun elämässäni sellainen jonkinlainen kutsu ja halu, että jos voisin jotain tehdä heidän auttamiseksi. Mutta sitten kun maaliskuussa vuonna 1983 olin menossa Moskovaan yhdelle tärkeälle matkalle, niin en saanutkaan viisumia. Jumala ikään kuin pysäytti sen matkani, enkä päässyt enää 7 vuoteen matkustamaan sinne, jonne koin saaneeni sen lähetyskutsun. Ja muistan, kun masennuin siitä todella paljon ja ajattelin, että Jumala, kuinka sinä ensin puhut minulle näistä haasteista. Ja sitten yhtäkkiä ovet niin kuin sulkeutuu, etkä anna minulle mahdollisuutta tehdä sitä, mitä olen halunnut ja mitä olen toivonut. Ja voi olla sillä, että sinunkin elämässäsi on tällainen hetki tänään, että sinulla on ollut näitä toiveita, ollut näitä unelmia, ollut näitä ajatuksia. Ja nyt painiskelet Jumalan kanssa ja kyselet, Herra, miksi, minkä tähden tilanne on se, kun se on. Omassa elämässäni masennuin kovin ja ajattelin, että jos Jumala minua ei käytä eikä tarvitse, niin selvä juttu. Silloin ei voida tehdä mitään. Mutta muistan, kun eräänä kesänä sitten kävin ystäviäni tapaamassa Suomessa ja lähdimme sinne Suomen ja Venäjän rajalle katsomaan, että jos vaikka näkisi sinne toiselle puolelle, sinne rajan taakse. Ja kyllähän me nähtiin. Siinä oli jotain jokea ja jotain sellaista aitaakin siihen oltiin Suomen ja Venäjän puolelta rakennettu, ettei sitä rajaa voinut niin vaan ylittää. Mutta mä niin kuin koin, että siellä jossain oli ne Jumalan suunnitelmat ja ne Jumalan toiveet ja Jumalan haasteet ja hänen kutsumuksensa. Ja siinä masentuneena sitten rupesin pohdiskelemaan, että kuinka laaja ja kuinka leveä se raja on, joka ikään kuin estää minua menemästä sinne toiselle puolelle ja elämässäni niin kuin toteuttaa niitä Jumalan suunnitelmia.
Ja voi olla, että sinäkin koet niin kuin, että seisot rajalla. Elämähän on rajalla seisomista. Haluaisit päästä sinne, ottaa sen uskon askeleen ja kertoa sille jollekin pelastuksesta, Jeesuksesta, elämästäsi. Tai voi olla, että Jumala on puhunut sinulle ehkä muuttamisesta tai paikalla pysymisestä tai suomenkielisten kokousten järjestämisestä Bolstassa. Ja nyt oot niin kuin siinä pisteessä ja katselet sinne vuorten toiselle puolelle tai sinne toiselle rannalle. Herra, mitä minä voin tehdä? Ja näin minäkin tein. Näin sinne Venäjän puolelle ja siinä kun sitten pohdiskelin, niin yhtäkkiä hoksasin, että hyvänen aika, se raja, joka kulkee siinä idän ja lännen välissä ja joka oli niin kuin siinä estämässä minua, niin totesin, että se oli tasan 89 milliä. Kohta selitän, mitä tällä tarkoitan. Eli se oli niin kuin suurin piirtein noin leveä se ero, joka esti minua pääsemästä rajan yli sinne itään, sinne toiselle puolelle. Mä nyt selitän tämän asian, koska se kuvaa hiukan näitä ajatuksia. Nimittäin, jos matkustat junalla lännestä itään, en tiedä, tiesitkö tätä, että jos Puolasta räihäjuna matkustaa junalla Ukrainaan, niin juna pysähtyy aina rajalla, koska se raiteen leveys on idässä 89 milliä leveämpi kuin se raideväli lännessä. Ja sen tähden se juna pysähtyy aina rajalle. Vaunut nostetaan ylös ja vaihdetaan pyörät siihen vaunuun, että se juna voisi jatkaa matkaansa sen rajan toiselle puolelle, koska raideleveys on leveämpi siellä toisella puolella. Et muista nyt, Juha, jos junalla lähdet sinne Ukrainaan joskus tapaamaan näitä sukulaisia, niin juna pysähtyy rajalla. Koska sä et voi sillä vanhalla veturilla ja vanhalla vaunulla, et sä voi ylittää rajaa. Sun pitää niin kuin laajentaa, vaihtaa pyöriä, että sä voit ylittää sen rajan. Ja nyt kun hengellisesti ajattelemme, niin meidän ihmisten elämässä saattaa olla ihan sama tilanne, että Jumala on puhunut meille näystä ja visioista ja haasteista, mutta me ei ole päästy yrittämään sitä rajaa, koska Jumala haluaisi nostaa meidän vaunumme ja meidän katseemme, että me nähtäisiin ne vaalenneet viljavainiot ja visiot ja mahdollisuudet, joita Pyhä Henki haluaa meille antaa. Mutta me vaan sinnitellään niillä vanhoilla aparaateilla ja vanhoilla vehkeillä. Eikä ymmärretä, että Jumala haluaa vaihtaa pyörät meidän vaunumme. Hän haluaa täyttää meidät pyhällä hengellä ja tulella niin, että me voitaisiin päästä yli rajan sinne luvattuun maahan ja niihin haasteisiin ja niihin hetkiin, jolloin ihmeet ja merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Uskon, että Jumala haluaa tänä päivänä laajentaa meidän näkyjä. Ja meidän tulisi ymmärtää, että jos me haluamme, että meitä Jumalan lapsiksi kutsutaan, niin meillä pitäisi olla keskinäinen rakkaus, keskinäinen yhteys ja sellainen tunne, että me olemme yhtä perhettä ja hänellä on meille yhteinen haaste, yhteiset mahdollisuudet, jotka hän haluaa ihmeen kautta mahdollistaa. Haluatko sinä täyttyä hänen hengellänsä niin, että voisit ottaa sen uskon askeleen omassa elämässäni, Herra, haluan omistaa
ne valloittamattomat alueet, joissa me emme ole vielä julistaneet, joissa me emme vielä ole kertoneet siitä, että meidän vapahtajamme Jeesus Kristus on mennyt taivaisiin valmistamaan meille sijaa, ja siellä hän tekee jotain sellaista, että kun se saa valmiiksi, niin hän ottaa meidät tykönsä, että mekin saamme olla siellä, missä hän on. Tästä haluan tässä teille lopuksi muistuttaa, ja haluan, että hiljennymme tässä loppurukoukseen ja pidämme, että Jumala voisi johdattaa meidän elämämme. Että hän voisi antaa meille uusia näkymiä, uusia visioita, ettemme niin kuin jämähdä paikallemme ja menetä toivoamme vaikeuksista, vastoinkäymisistä huolimatta. Hän haluaa luoda uutta meidän keskuudessamme niin, että ne ihmiset, jotka näillä alueilla vielä eivät ole kuulleet sinun rakkaudestasi, Herra, anna meille mahdollisuus julistaa heille ja osoittaa heille rakkautta. Oi Herra, me tulemme sinun kasvojesi eteen ja pyydämme, että sinun rakkautesi voisi täyttää meidän sydämemme. Anna meille, Herra, sitä keskinäistä rakkautta, jolla me voimme olla muuttamassa ympärillämme olevia ihmisiä. Anna meille keinot ja tavat ja mahdollisuudet välittää sitä sanomaa, Herra, että sinä olet tie. Sinä olet totuus, sinä olet elämä, jonka kautta me voimme kokea ja saada rauhan sinun kanssasi. Kiitos Isä, että saan siunata jokaista, joka tähän tilaisuuteen on tullut. Siunaa heitä, Isä. Siunaa sinä. Ja auta, että me voimme olla kanavia, jotka välittävät niitä siunauksia, niitä muutoksia, joita sinä haluat meidän keskuudessamme tehdä. Kiitos Isä, että saamme myös rukoilla, että sinä annat meille herätyksen tänne Pohjois-Tukholman alueelle. Kiitos, että se herätys voi alkaa meistä itsestämme, että me voimme tehdä Herran parannusta, täyttä totta sinun pyhien kasvojesi edessä. Tänä on rukouksena. Jää siunaamaan meitä ja siunaa myös tänä loppuhetkiä. Myös kahvipöytä ja tarjoilta. Kaikki ne keskustelut ja ajatukset, joita vielä keskenämme jaamme. Aamen. Aamen. Uskon, että Markku tässä vielä laulaa meille, meidän maestromme. Ja jos sinulla on joku rukousaihe tai joku asia, niin me haluamme palvella sinua. Voimme rukoilla yhdessä ja pyytää, että Jumala ilmestyisi ja tekisi ihmeitä meidän kaikkien elämässä. Jumala, teitä siunatkoon ja kiitoksia, että saimme Mailan kanssa tulla tänne. Yritämme tulla sitten taas kuukaudenkin päästä kuuntelemaan. Aamen.
Jatkuu kahvitus ja nämä samat tilaisuudet ovat sitten kuukauden viimeisenä sunnuntaina. Että mahdollisesti jos Jumala suo ja minä ehdin, niin näitä live-lähetyksiä lähetetään sitten samalla tavalla. Tervetuloa katsomaan sitten.